Joo, nyt on 23.7.2024. Tilanne näyttää tältä. Kello on jonkun verran yli 6 aamulla. Tulin tänne vähän aikaisemmin. Ajattelin, että pitäisi alkaa kalibroimaan tämä kauha tähän mittalaitteeseen. Mä joku aika sitten sain tuommoisen 50 senttiä leviä. Tämmönen kapiama kauha. Mulla ei tuommoista ei oo ollut tuossa kärryssä mukana ollenkaan, niin tuo oli ihan hyvä lisää nyt tuohon kauhavalikoimaan. Niin ei oo vielä kalibroitu tuohon mittalaitteeseen, niin ajattelin, että jos olisi näyttänyt se, että miten se kalibroijaa tuohon triple mittalaitteeseen. Tuollahan nyt mulla on paikalla tuo luiskakauha, eli tuo kauha mikä näkyy tuolla takana. Se on nyt piirrettynä tuohon oikean kokoisena tuohon näyttöön. Tuolta kun painaa ja sitten tuolta muokkaa ja sitten lisää toiminnot. Se lattaa vähän aikaa. Ja tulee sitten tämmönen valikko tänne. No tuolla meillä onkin yksi kaapelikauha. Tuo yksi toinen mallin kauha, niin mä taidan jättää tuohon, niin mä taidan tehdä sitten uuden. Nyt tää painaa täältä Add Attachment. Ja tuolta kirjoittaa nimi. Laitatte kaapelikauhan 50 senttiä, niin se vähän erottuu sitten tuolta sitä toista kauhasta. Ja ei oo hampaita tuossa kauhassa, niin kun tuosta vois laittaa nuo hampaat, mutta ei oo niitä, niin laitetaan tuolla. Ja seuraavaksi se kysyy eli se pitää antaa tuo huulilevyn leveys. Käydään nyt mittaamassa tuo metrimitalla. Tuohon laitetaan tuo ja se 53,5. Sitten laitetaan tuohon 53,5. Ja eikö se pitää antaa sillä 0, 535.
Laitetaan tuohonkin se 535. 53. Pilikku 5. Joo, nyt se käskee laittaa tuon kauhan selään niin pystyasentoon, eli vatupassi pitää laittaa tuonne kauhan taakse. Ja sitten painaa tuosta nappia. Tää nyt yrittää laittaa se mahdollisimman suoraksi. Ja pitää sitten vatupassilla käy vielä tarkistaa se, että se on kans sitten suorassa. Tässä kohtaa olisi hyvä olla kaveri tossa, mutta nyt ei täällä oo ketään muita, niin tää käydä ite sitten muutaman kerran tuossa kattoo, että se on suorassa. Mulla on tämmönen magneetilla oleva vatupassi. Tuossa nyt vähän menee ei oo ihan suora tuo pohja, mutta se kyllä se pystyy ihan hyvin tälläkin kalibroimaan, vaikka se on vähän tuommoista epätasaisuutta tuossa kauhan pohjassa. Elikkä ei oo vielä suorassa, niin pitää kääntää vielä vähän pystymmästä. No, nyt sain muutaman yrityksen jälkeen niin tuon kauhan tohon suoraan. Tää nyt lähtee tonne painaan nappia tuolta näytöstä. Nyt kun se on suorassa niin painetaan tuosta nappia. Ja sitten se tuli, että se on ok. Sitten se kysyy seuraavaa tietoa. Tää antaa tuo huulilevy tuo syvyys. No se on karkeasti se 36. Laitetaan se 36 sentti. Tämä on hyvä ottaa tämä passi täältä pois, niin ei mene rikki. Ja nyt se kysyy tuon mitaan tuolta huulen käreestä tuonne. Otetaan sekin. No se on lähellä sitä metriä. Laitetaan se 1 metri. Tällä mitalla ei oo kovin semmoista suurta merkitystä, se vaan se piirtää sen
kauhan sinne sitten näkyviin oikean näköisenä. Seuraavaksi se kysyy, että se pitää laittaa tuo kohti suoraan noin. Niin käypä kahtoo miten se laitetaan. Seuraavaksi tarvitaan tämmöstä magneettia ja lankaa ja tuommoista painoa. Ja tämä laitetaan tää magneetti tuohon tapin keskelle. Joo, nyt se tuo naru lähtee tuosta keskeltä tappia. Ja se pitää saada niinku kohti suoraan tuohon huulilevyn kanssa tähän. Elikkä se huulilevy pitää tuoda vähän tänne sisäänpäin, niin sitten se on hyvä. Joo, nyt se on riittävän tarkasti tuossa kohti suorasti tuossa. Sitten painetaan täältä. Ja nyt seuraavaksi se kysyy mittaa. Eli tuolta pitää ottaa samasta pisteestä mitta tonne huulilevyn tonne kärkeen. Joo, nyt mulla on tuo huulilevy tuolla maassa. Ja tämä ensimmäisen puolen mitta on tuo 182,5. Sitten otetaan tämä toisen puolen mitta. Tämä on mitta tonne maahan. Tämä on 183,1. Eli nyt tuolla on niinku 0,6 senttiä on tuo erotus. Tietenkinhän se voi helpommin laittaa sillä, että laittaa tuonne plusmerkin. On noin. Sitten tämä jakkaa Otappa. Nyt se meni sekaisin. Eli tämän jakkaa 2. On 182,8. Eli se on nyt tuolla. Nyt painetaan tuota savea. Nyt se lukee, että se on tallennettu tuo. Elikkä mulla on nyt täällä se kaapelikauha, se on 53,5 ja se on nyt käytössä. Joo, nyt se on tuolla oikean kokoisena tuolla tämä kauha täällä. Ja voidaan vielä testata sillä, että mä käytän nyt tämän maassa tämän kauhan. Noin. Ja sitten mä valitsen tuon kauhan vasemman kuluman tuohon noin. Ja tuo korko on nyt 27,7.
Ja mä käyn laittaa vielä maalitäpään tuohon kauhan nurkkaan. Niin kokeillaan sitten tuota toista kauhaa ja katsotaan, että mitä se sitten näyttää. Että onnistuttiinko me, tai onko ne lähelläkään toisiin. Jos ajattelee, että tuo huuli jatkuisi tuohon ja no se tuo piste on nyt hyvin lähellä tuota nurkkaa. Tuostahan tuo nurkka puuttuu, mutta tuossa hyvin lähellä se on. Ja mehän voidaan vielä tallentaa piste tuolta. Laitetaan vaan tuolta merkki. Ja tallenna. Ja meillä on nyt täppä tuossa tallennettu tuohon nurkkaan. Niin mä vaihan nyt tuon kauhan. Vaihdetaan tuo kauha. Mulla ei oo tota kameratelinettä nyt oikein mitään paikalla, niin katsotaan miten sitä onnistuu. Joo, nyt mulla on tuo luiskakauha paikallaan, niin mä painan sitten täältä ja valitten täältä tuo luiskakauha. Ja käy tuolta, laitetaan se vaihtaa sen kauha. Ja nyt se on tuolla paikallaan, niin mä voidaan laittaa sitten vielä tuosta kun painan tuo pistettä. Valitse piste, tuo merkki ja navigoi pisteeseen. Sitten se antaa vähän noita osviittaa, että mihin päin sitä pitää liikutella kauhaa, että se olisi siinä pisteessä. Nyt on kato nollalla nuo, eli nyt se pitäisi olla aika lailla kohdillaan, niin käydään kattoo tuolla, että miltä se näyttää.
Se punainen piste on nyt tuossa. Eli se on aika lähellä. Tämä on vasta kalibroitu tämä kauha, kun tämä kävi tuossa kauhan remontissa. Mutta nytpä se olisi kalibroitunut tämäkin kauha. Meillä täällä hommat jatkuu. Pintarakente hommilla. Taitaa tulla lämmin päivä. Eilen oli semmonen 30 tienoilla. Ja tästä päivästä tulee varmaan yhtä kuuma. Helle viikko on ollut tämä viikko. Kiitoksia kun katsoit tämä video. Laita kommenttia mitä tykkäsit tästä ja palataan tuossa taas ensi kerralla asiaan.